Katsotaan, mitä täältä löytyy. Tilasin siis parasta aurinkorasvaa on nämä Algamariksen rasvat. Tää on nyt tämmönen sävyttävä päivävoide, mutta mulla on heiltä ollut jo 9 vuotta on ollut nämä heidän aurinkorasvat aina joka kesä käytössä. Eli ne ei ole synteettisiä, vaan ne on luonnonkosmetiikkaa, niin ne siis toimii mulla mun mielestä tosi paljon paremmin kuin noin synteettiset aurinkorasvat. Ja nyt oli tämmönen paketti, missä on sitten myös tää kasvojen puhdistusöljy, cleansing oil tässä samassa, niin kiva. Päästä kokeilemaan sitäkin, en ole sitä aikaisemmin kokeillut. All time favorite, Veledan Skin Foodia tietenkin. Tää on ihan paras yövoide, temppari päivävoide, Mossan Vitamin Cocktail, niin tätä päivävoiteeksi. Ihanan kevyt ja siinä on ihana semmonen kevyt tuoksu. On kosmetiikan meikivoide, Madaran Skin Equal ja mulla on tästä aina tää numero 20. Noin. Tämä on mun lemppari. Olen käyttänyt tätä jo vuosia. En edes tiedä kuinka kauan, mutta ehdottomasti paras luonnon kosmetiikan meikivoide. Toner Deep Rich. Tämä on tää tämmönen vaaleanpunainen puteli. Tätäkin mulla on ollut nyt. Itse asiassa nyt on toinen pullo käytössä. Edellisen käytin ja tämä on nyt uudistuneessa paketissa tämän näköinen. Tämä on ollut aikaisemmin vähän semmonen lasipullo. Nyt tämä onkin tämmönen muovipullo. Mä tykkäsin kyllä siitä edellisestä pullosta ehkä niin ulkonäöllisesti enemmän. Se oli tosi kaunis, mutta samaa tavaraa. Mutta nyt on mun kaikki all time favorite tuotteita, joita voin erittäin lämpimästi suositella.